Tos perjantai-päivä ja... Täällä kun ollaan valmiita töihin. Mikä? No niin. No joo, tuli tossa vähän tallia siivoiltua ja järjesteltyä nyt mieluisaksi, elikkä täältä on vähän muuttunut järjestys, elikkä täältä kaikki kissien mopot vietiin pois ja meikäläisen omat vaan jätettiin tilalle, saatiin tähän tyhjää tilaa ja täällä mahtuu niinku olemahankin ja nuo on semmos, mä sitten nuo saan olla täällä, mutta mä sitten niitä peittelen pressulla, kun mä rupin jotain maalaamaan tai hiomaan tai muuta, mutta tää aika hyvinkin istuu. Toin sohva löytyi kotoa, niin sen laitoin hyötykäyttöön, se on muuten poltettu, niin se on täällä oikein sopiva ja toi sopi tohon nätisti ja sparkoon siinä vielä toistaiseksi. Ja tämmönen perjantai-spesiaali, niin otetaan vähän unboxaustakin tähän päivä. Ei mitään niinku oikeita osia, mitään tähellistä, mutta tähän projektiin liittyviä juttuja, tylsiä juttuja, mutta muoviliimaa, eli tää on semmoista, mikä hitsaa sen muovin yhteen tuohon puskurijatkeeseen. Sitten tämmönen harja, teräsharjapää rälläkkään, toisenlainen teräsharjapää rälläkkään, näillä saa pohojaa rapsittua, sitten vielä teräsharjaperus, sitten vähän katkaisulaikkoja millisiä, meillä on vaan niitä vohvelilaikkoja, 0.8 millisiä, ne on ihan paskoja, koriliimaa, ruosteista pohjamaalia, mulla on kotona ja muutama, mä otin yhden lisää. Jos paineimman tämmönen liitin, mitä ei vissiin nyt olisi edes tarvinnut välttämättä. Sitten tämmönen kasvo, tämmönen naama maskisysteemi. Olisiko nyt täällä? Joo, tää on hyvä työkalu. No, pleksiä, joo. Tää on ihan paloina tää, okei. Lyödään tää kasan. Katsokaas, tämä on oikein loistava tuohon, kun tuolla auton alla, kun rapsitaan tätä kuraa sieltä ja paskaa ja rälläkällä teräsharjalaikalla ja muulla, niin kun tän vetää päälle, niin ei mene. Tippuu kato sieltä kaikki naamalle, niin ei mene silmiä eikä nenää eikä suuhun ja muutenkin suojaa paremmin kuin suojalasit, tai no niin, en tiedä suojaako sitä paremmin päähän. Ai nyt kelepaa alata hommi. Oikea oppinen sohvan putsaus. Täällä vähän niinku yritetään tätä peräsysteemiä purkia ja tässä paskas kompuras ei paine, niin käsipelillä sitä avataan ja täällä on tällaista liitystä tarjolla, että katsotaas miten tästä lähtee. Saa suorittaa. Jatkovartta pitää olla totta kai. Mä oon varma, että tuo pinnaputti katkia. Eikö Markun paino riitä? Ei, naisen ei riitä. Miika tänne! No on kyllä yli. Jumalauta, pyöriikö joku? Tuo se vain auki. Elikkä tällaisen erikoistyökalun niin yksi Markku ja yksi Miika ja sitten yksi jakoava ja tällään. No, Susuki lähti käymään. Mitä? Jaa, käy. Jumalauta. Ai. Kovaa se on. Otetaan vielä nämä viimeiset peränpuhut, otetaan sitten videolle. Lähtisikö tämä hyvin vai hyvin huono? Ovi. Saatana. Ja nyt. Aivan niinku elokuvissa. Aivan niinku tyhjää vaan. Aivan niinku elokuvissa. Hyvä vasakko.
Vittu tää singahti sormelle! Oh, vitu jarru. Ai vittu. Oh. Nyt mäkin voin käydä. Täältä päivästä se ei... Moro vaan. Muuta kuin retkiä päällä ihan... No niin, oliko pakko? Joo. Joo, tässä olisi nyt eturipustuksien purku seuraavaksi luvassa ja jarrut siitä on purettu jo ja täältä nyt vähän saisi sitten kaikki pois ja puhaltaa ja maalata ja täältä saa putsattua kaaren ja muutenkin vituttaa nää. Niin. Perseestä, että mennään sinne. Ja, mitä? Ei kun lingot tai 2-2 vaan tässä mieltä. Toinen puoli purettuna. Siellä on ihan tyhjää täynnä. Aika hyvin onnistunut purkamistouhut. Ilman ongelmia. Mun pitää noin tuo etukelkka tiputtaa pois tuolta ja peruspuhallusmaalaus, niin noin koneen kiinnikkeet on tossa, niin muuten tippuu koneen lattialle ja sitä ei haluta ehkä, vaikka nuo HC onkin. Niin. Nyt on jännät tilanteet. Pohat tilanteet itse asiassa. Ka. No. En tää nyt kyllä kone heilu. Tää heilutaan koko kelekkä. Heiluu konekin. Heilutas vielä. Ottakaas me. Ha? Se vähän niinku aukes. No mikä? Aha, okei. Okay. Irti on. Tää ei luu ihan homon. Mut se, jos se liina vaan antaa sen verran periksi. Juu, kyllä se tässä pysyy. Saavasti. Musta ne vähän kyllä, tulla vähän huono fiilis tästä. Katso vaan, että tunkki tänne alle. Jos lähtee näyttöä tänne. Pohjahommat jatkuu sen kun vai. Täällä pieni tilannepäivitys, että tämä koko takapää on täältä aika lailla vedetty kaaria myöden, että tohon asti on nyt niinku päästy. Siitä sitten vielä koko matka eteenpäin. Trälläkän kanssa painimista tuolla maassa, että no, kyllä se joskus tulee valmiiksi. Kyllä niitä yllätyksiäkin vaan sieltä tuloa, että se on tosiaan tommonen pellipaikka, joka on vedetty pop-niiteillä kiinni ja ei siellä meillä mitään, mutta se on vähän liian lyhyt se paikka. Siitä eteenpäin niin tuli komiasti reikää, kun veti vähän teräsharjalaikällä. Mutta joo, sitten tuntui siellä niinku pakkelia tän koko helman päälle. Tuolta niinku ruostetta paljastuu alta. Se pitää varmaan ihan raudalla asti vetää. Ja kyllä tässä hitsuutakin vaan löytyy, vaikka muka niin terve kori on, niin aina näistä tulee yllätyksiä joka puolelta, se on vaan fakta.
sain vihdoinkin ton pohjan putsattua. Voitais vähän katsoa sitä. Pohjan, kuten näette, niin hiottuna ja niihin pitäisi nyt sitten tehdä vähän ruostehommia, muutamaa paikkaa täyttää ja, mutta mä nyt tässä välissä vähän tein siistejä sisähommia, eli purin tämän sisustan, kuten näitte, ja siinä on nyt toi vakio sisusta, vakio kojelaudat sun muut on siinä ja luultavasti otan ihan lattiamatosta lähtien kaikki irti ja vaihdan tuosta toisesta. Siinä on mun mielestä tummempi. Muutenkin nämä kaikki maaleta tai ottaa se toisesta, en tiedä vielä. Ja ovipahvit vaihtuu ja kattoverhoilu vaihtuu, joten saa samalla katsoa, onko ruostetta täällä sisällä. Joten noin hinnat on sitä johonkin hyllylle ja aletaan tsiikailemaan. Lattiamatto on siellä häpiämässä. Ja täällä on vielä tämmöset ihmeen, mitä nyt tämä nyt onkaan. Jotakin ihmeä. En kyllä yhtään ihmettä, että nämä pohjat ruostuu, kun tänne laitetaan tämmöstä, mikä kerää kosteutta ja ruostuttaa sitten pohjaa, mutta ne sieltä voisi repiä kans nyt pois. Ja en tiedä, saatiko laitanko mä noita ikinä sitten edes takaasi. Takaasikkaa, että kun nyt kuitenkin vähän urheiluhenkinen auto on tulos. Varsinkin tulevaisuudessa, niin tällainen kaikki turha voi ottaa kyllä ihan pois. Että ei ole ajomukavuudella niin väliä, mutta no toki nyt on vielä ajomukavuudella väliä kuin vielä vakiotekniikka, mutta joo, otetaan nää pois ja katsotaan, onko siellä, kuinka paljon ruostetta siellä pohjassa oikein on. Alkaisi olla purettuna lattiat ja kyllähän täältä pientä paikkaa löytyy. Eipä se vissiin läpi asti tämän mennyt. Aikamoinen. Tuommoisen pellin sisällä se on siellä ruostunut, niin mulla oli tosta samasta paikasta, tosta mun vanhastakin sierrasta ruostunut ihan puhki asti. Semmonen joku varmaan tämän kokoinen reikä, että eipä tääkään mikään puhdas pulmune oo, sieltäkin vähän. Tämän takia mä just halusin avata tän, että näkee nämä paikat ja saa lopettaa ruostumisen ennen kuin sieltä taitaa mennä läpi asti. Ton verran sieltä tuli tuota ihmeen villapitumiro roskapaskaa kaikista lattioista ja rintapellistä ja muista, että siinä on kyllä aika hyvä kasa. Tässä on niin kuin ainut, mikä säästetään, tämä lattiamatto. Tänne laittaa nää pussiin ja koittaa vaan, montako kiloa näistä niin kuin lähtee, koska näin pieni asia niin vaikuttaa aika paljon. Kun tuon nostaa koko pinkan ylähän, niin kyllä mä voisin persmittarilla sanoa, että parikymmentä kiloa. Koska sitä saa ihan niin kuin oikeasti nostaa ylähän. Että niin, kyllä vaan aika hyvin vaikuttaa tollanenkin homma.